Tuo ei mist... Hihi! No niin, juu, elikäs. No sitten seuraavan Mario Party, elikkä ykkösen vuoro nyt on täällä. Studio kumina taas ja mikäs meininki? Meininki on sellainen, että tätä oli pyydetty ja yleisön pyynnöstä meidän omien masokistihalujemme puolesta, niin saanko esitellä Mario Party 1 First Number 1, eli tää ensimmäinen. No First Blood. Meillä on täällä hanskat valmius, tulee rämpnät pyöritysminipelejä. Täällä on kynsikkäät. No nyt iskehän putki kehiin. Me mietittiin, että me mennään tonne noin... Kunnan säännöt. Eli säännöthän on, että... No rules. Heitä noppaa. Lihamuun käyntiin. Gonna win. Niin, war you gonna win. Se on ainoa sääntö, mitä me tarvitaan. Me mietittiin, että otetaan toi Luigin kenttä, koska se on tarpeeksi häiritsevä randomi. Ei mitään liian helppoa kenttä. Täydet difficultit, ovet liikkuu itestään, paskaa tulee niskaan. Ja tällä kertaa minä olen kakkospelaaja. Mä roikun sun jaloissa tolleen miehkistä. Totta kai Wario ihan ehdottomasti. Siis mä otan Wario ja Peach, ei meillä muuta niin, vaihtoehtoja. Niin, ei mitään muuta vaihtoehtoja. Etenkin tässä ensimmäisessä lihamyllyn Mario Party, on varmaan kestä paljon. Noh, totta hardus siitä. Niin, niin. Jäh, meitä hänne miettii tossa. Sitten ei muuta kuin Luigin piippu helvetti. Ei kun mikään Luigin työhuone. Luigin työhuone. Start up the Mysterious Engine Room with your star bomber. Map difficulty ihan saatanasta. Se on niinku 3x3. Siinä on hyvä asteikko tässä pelissä. Valitse kauan aikaa haluat kärsiä. 20 minuuttia. 20 minuuttia riittää. 50... Tai siis 20 kierrosta se on. 50 vuoroa. Tästä me on kunnon... Niinku vitsit ollaan 3 aikaa yöllä valmiina. No siis vittu, kello on melkein nyt jo 3 yöllä. Sä saat itelles 3-4 viikon videot. Mä veikkaan, että riittää täks vuodessa, jos me tehdään pelkästään se 50 kierrosta. No niin. Mä nyt palaan tätä ihan super pitkää aikaa. Mikä sanotaan, että tässä on niinku nyt jotain ovia, mitkä menee kiinni ja samaan aikaan jotkut menee auki. No, ja ne estää jotkut suunnat, mihin pääsee. No, tommoselle random jutulle pitää maksaa jotain paskaa, että ne avaa ovet. Jos ei maksa. Blä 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 blä, tarvitaan sääntöjä. Ja meikä heittää tästä ykkösen! Ohohohohoi, poika sauna! Ja ykkösen olla. Voi persä. No niin. Sinne meni. Juu, elikkäs. Meikä poika aloittelee. Mut sehän on hyvä, että vika ja ekan. Aina parhaimmat. Siis kakkonen ja kolmosolotti on helvetin nihkeet. Blä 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 blä. Karkkirahaa siitä vähän. Heitä kuupatruupa on meidän... Ei oo Toadi eikä mitään vanha kunnon kuupatruupa tullu Mario. Toad on paljon kovempi äijä. Toad aina on tänne, että... Maksa massia ja sit saat tän tästä. Tuttu massis. Toad on tällä kertaa se huume dealer. Viime kerralla oli kuumpa, kasinon kuumpa pättämäs vähän. Mä otan homma käyntiin. Ainakin lähti hyvin. Map. Mä enää muista, miten noin toimii. Mikä vittu toi on oikein. Okei, no mä en ehkä lähde kikkailemaan tonne, vaan mennään tänne. Ja meillä on vielä itse asiassa niin harvinainen tilanne tää, että meillä on kaksi melkein toimivaa ohjainta saman talon, niinku saman katon alla, joka on tosi harvinaista kuusnepo-ohjaimiksi. Itse asiassa toi menee varmaan avaa sulle sen oven, mutta ei. Ei mennyt. Koska nimittäin... Missä tähti on? Se on tuolla, se on pitänyt avata tuo ovi tosta masinasta myrkyllisestä. No. Mutta se maksaa kans aika, se maksaa jotain, että jos sä meet avaa sen oven, että jees, sit et voitakaan minipeliin, niin sit se käy niin, että sä avasit jollekin toiselle sen oven ja sit on vaan touai! Ja mä ajattelin mennä tällä kertaa semmoisen taktiikan, jossa suurin osa veikkaa sitä Nikke voittaa taas, niin me käytetään semmoisella ihan mielettömällä jolo-taktiikalla, että kaikki missä voi riskeeraa, niin mä riskeeraan. Ja miehen altin... Sain heti slow dice ja heitin yksi. Mitä kaikki noita erikoisdiceja tässä on nyt käytössä? Kaikki. Eli semmoinen, että voi menettää rahaa, saada rahaa, varpata jonkunkaan paikkaa. Tai sitten se, että pääsee vaan yhden tai kaksi ruutua. Joo, ja sitten semmoinen, että voi päästä ihan helvetin monta ruutua. Oppas. Tässä pitää vaan advice, pistää rikki ruskean väriset laatikot. Siis sieltä tulee masseeksi. Niin, ja sitten jotkut vielä sinut takaisinpäin sillä tavalla, mutta se on vaan semmoista. Okei. Tulee tästä. Tää on vaan kunnoin, että pistää paskaksi paikat. Mode. Ah, mä varmaan osaan vieläkään käyttää kuusnepan ohjaajat kunnon. Vittu, meidän rahat ees meni. Missä mia on? Fuck. Me en näe itteäni. Auttakaa minua. No, en kyllä ajatellut itseasiassa. Tänne ne rahat. Masseis. Hei, juman kautta! Vittu! No niin. Aha, Warriors. Warriors gonna win! Tää meni kyllä niin pituista ensimmäinen peli, mutta tää on vasta alkulämmittely. Me ei tiedä, paljon me sain. Mut sähän et vetä sitä äsken kokonaan sen mapin, niin... Oh yes! No mitä helvettiä, kaikki muut saa ihan saatanasta. Wario sai sen yhden. Mitä kaikki vaan... Wario meni ykkös, kaikki vaan muutama paskaa. Vaikka kaikki sai vitusta rahaa.
Sehän meni mukavasti. No tämähän on vissiin niinku tässä. Tää on se joulotustaktiikka. Paitsi meikähän, oi tosta paikka saunoo. Ne avautuu näkään vuoro. Tähän on tämmön kunnon niinku, jumalauta. Taktiikka on joulotus, häviät minipel, mut sit. Jeff. Ei mä näskin edes ehtinyt tajua, mitä tosta minipelistä tapahtuu ja silti niinku sit se vaan loppuu. Tää on vanhan grafiikan Donkey Kong. Tää on täällä on vanha. No silmät. Tää on tämmönen perinteinen. No silmät on cocaine, se hell of a drug. No se on niinku, et ei mitään muuta kuin kokaine. Saanko muuta? Se keksi vasta joskus myöhemmin, että ne voi korvaa banaaneja. Tai sit Marion sijäädellä. Nyt ei joku muukin saa tähän. Koska noi ei vissiin vaihtunut vielä noi ovet. Ei helvet, jos Marion. No voi vittu, noni. Nää on vissiin aika semi-legendaarisia nää Bowserit näissä vanhoissakin. Voi helvetti, sinne meni kaikki raha. Yks raha. No kun on kuolema. No sit mä saan heti 3 rahaa lisää. Se oli, että saat käyttää konetta. No et saa, otan sut 1 koletta. Mikä ton kone oli? Se on muistaakseni semmoinen, että sinne voi maksaa, mutta sit se antaa jotain paskaa vaan takaisin. Aha. Nyt varjokin pamahtaa tähän. Tähän alkoi aika brutaalista. Alku oli kyllä aika. Tää niinku 3 tähän vaikeus ja 2 tyyppiä saa ensimmäisen vuoron, milloin voi saada tähän, niin silloin saa. Tää on 2 karvaista äijää veti tähän. En mä nyt tiedä tosta toisesta. Hyvä. Yksi karvainen tässä nyt saa. Paitsi että varjon karvat on peitetty onneksi. Ihan niinku vaan sen takia, että tää on +3 tää peli. Ihme, että on edes sen verran, kun tässä on varjo. No vitsi, plus 18 minipelien suhteen. No, niin on. Ja niin mä toivon, että se näytetään katsomassa pääsinkään. Että onks toi niinku, noi kohdat, mihin tähti tulee, niin onks niissä aina chance time, että se vaan niinku ilmestyy sinne chance timein tilalle? Vai onks se silleen, että kun tähti lähtee pois, siihen jää chance time? Minun mielestä se on aina semmosessa, missä on chance time. Okei. Kun niissä uudemmissa marjapäätä se on oikeesti paljon tyyliä, jos on yhdessä ruudussa koko mapissa chance time. Joo, tässä on niinku nyt jo 2 tosi lähekkää. Joo, tässä on tosi useasta varmaan just sen takia. Kaikki on heittänyt aika isoa lukuja. Hetkinen, pitää kyllä katsoa, miten se meni. Siis sehän vaan pyörähti tosta ympäri. Mut tonne, meidän pääset tonne. Hei, mut itse asiassa, jos nyt me kierrään tuolta, niin sit... Ei tiedä, että maksa, niin sä pääset sinne. Niin, mä pääsen sinne, koska siinä tarvii ton naamata ruutua. Se on kun on pokerin naama tuolla koneella, tolleen. Maksatko minulle? 20, että riikkuu. Joo. Miten sit sun edes maksaa ekalla vuoroon? No mut se on semmoinen kunnon, että maksan 20. No varmaan nuo komputteet tuossa vastaan se tekee niin, että Wario, I'm gonna pay 20. Sit joku pizzaa tähän sen takia. Niin just silleen, ne pelaa taas. Ujo poika sanoo. Samoihin pusseihin. Pitää käyttää näitä suomalaisia. Siis on, tässä on vanha semmoinen, muistan kun pienempänä ostin tän, niin semmoinen vanha ohjekirja, missä nämä kaikki on suomeksi lueteltu nämä minipelit, niin ujo poika sanoo. Saunoo. Ujo poika sanoo. Tästä tulee varmaan aika tiukka. Tää on ihan hiton perseestä, joka on kohta huijaamaan. Tämä on kyllä tapanta, jos se huijaamaan. Tää oli aika pelottava. Tää ei meinaa tunnistaa, että mikä kirjan toi oikeesti on. Ei, tästä tulee aika intensiivistä. Tää on ihan hiton paskaa, jos... Tää rupeaa nyt jo kohta... huijaamaan. Aha. Meidän blondi hävis. Blondi, se varmaan ajatte, että X on varmaan seuraava nappe. Niin katso, että iso Y. Mietti liikaa, onko pakonnosta joku? Tää on kyllä ihan vittu! Kun mä arvasin, mä vaan kokeilin jompaa kun pahis. Tää on ihan hiton tyhmää, kun... Tässä pitää joku periaatteessa aika... mekin arvaa jossain vaiheessa. Niin, tää aika nopeutuu. Mitä? Kunnon vaan, tää on se jolotustaktis. Mut sä saat kato hyvää treininkiä, kun uit täältä takaisin sinne konehuoneeseen. No, kyllä. Luigi Wii. Mitäköhän me päädyttiin tonne? Ihan niinku tuli vaan näin mieleen. Te johatte varjonkaan, nyt Peach syö paskaa. Yeah, oh, kämmen auki. Ei ollut ylimääräisiä lippuja käsissä, kattokaa kaikki. Ei ollut häksiä. Mä en ymmärrä kyllä yhtään noita Luigin mitään tuuletukseen. Vaan joko ampuu näkymättömällä haulikolta ja laittaa käden tolleen ojoon, vaikka se voitti jo. Et nyt vaan vissiin niinku, että massit tänne. Tai jotain. Niin itse asiassa, nyt sä keksit sen, mitä se tarkoittaa. Joo, vissiin, että pistä setelit tähän. Nyt muuten vissiin lähti. Ei minu. Tapa varjoa. Itseasiassa mä voisin ottaa melkein tuolta. Peach on muuten kanssa heitä tähtä. Silloin kaikkein eniten, jos ei lasketa sinulle. En mä jaksa ottaa nyt sulta. Ei vittu ruveta heti alus vittuilemaan. No voi jumalauta. Nyt ollaan masseis. Nyt on hillo päällikkö. Itseasiassa tää, minun mielestä täältä koopatsana 10 kolikkoista kiertää tänne alkuun. Että ihan ei. Jumalauta, nyt ollaan kyllä. Arvon lahjat. Voit ostaa jonkun pelin pleikkarille jo. Ai tuli. No ei taisi tee. Niin toi sama juttu, että saa ton palkan. Mene postaa peli pleikkareen, sit no, kaatuu matkaa sinne kauppaan, joutuu menee lääkäriin, sit punaruutu. Jee. Meikä on varmaan yksin kaikkien vastaan. Mihin tuo putki vie?
Varmaan samaa paikkaa kuin toi. Siis saatanan minipelit pitää valita se oikea putki. No nyt se pöllii muut. Mä pöllin äsken sieltä vittu onko 2 kolikkoa, nyt se varmaan pöllii muut 200. Se on yksi kolikko enemmän kuin Wario, eli AI-logiikka. Vois mäkin antaa teidän voittaa, niin se ei pöllii muut rahaa. Mut mitä helvetti, siinä kävikin noin sit. Miten tää systeemi oikein? Sinne ei niinku voi päästä samalla vuorolla, koska ne on, sen pitääkin mennä siitä oikealla. Aha. Aha, no niin. Bow job. Voisin melkein hävitä, koska silloin Peach pöllii Wariolta rahaa. Joo, itse asiassa joo pöllii. Mut että, siis sä voit saada tästä itse asiassa paljon enemmän. Siis mitä? Aha, sitä heitetään ja sit vaan tälle ohjaamaan. Niin ohjaat sillä tavalla hienosti. Nyt lähti. Auttakaa minua. Me mennään eri suuntaan. Tapan noin kaksi. Kaikki kuolee tietysti. Siellä leppä. Meikin muuten melkein kuolin. Ihan jäätävä määrä rahaa tuli. Rahaa. Yhä? Donkey Kong lisää kokain rahaa. 11 massen verosta. Sit otti niin paljon päähän, että se hävisi sen kuumpaan. Joutui pelivelkoon, nyt pitää kertaa kaikki rahat kotiin täältä konehuoneesta. Ja kato, nyt on kääntynyt, nyt mä olisin päässyt, mutta tää on kyllä ihan älyttömän. Tässä pitää niinku, joku yksi vuoro, kun on viimeisiä vuoroja, pitää saada tähti, pitää niinku miettiä 5 minuuttia, miten ne ovet on, sieltä. Mitä pitää mennä? 4, 5, 6, 7, 8, ihan sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, chance time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Me chat. En muuten varmana mennä. Terveisin, olen johdossa. Sun piti jolottaa sillä tavalla, että sä yrität vaan, hei, sä näet siihen jolota. Helvetti, tuolla on tää Bowser, en mä ehkä sinne mene. Eli no, sit nyt näemme sitä ensi taimia. Lähetään kattomaan, mitä tulee. Mutahan Bowserkin periaatteessa jolo. You only live once. Niin on hyvin pitkälti. Mä otan heti ekaan tän, katsotaan, että mitä menee. Voi perse. Noniin. Tosta noin. Aha! Ja sinne niin. Sehän meni ihan putkeen tuonne. Onks tää nyt sit jolottaminen? Ei mut kato, nyt multa ei pöllitä rahaa. No joo, no. Koska nyt Wario menee johtaa. Nää taktiikat on omalla tavallaan tämmösiä kyllä kunnon jolotusta, että kunhan Peach ei saa pöllittyä minulta rahaa, niin mä oon valmis antaa kaikki vaan Luigille pankkia, vaan pöllin myöhemmin tai jotain. Jaha. Aha. Aha. Okei, elikkä nyt Wario meni tonne ja sit se rupee pöllimään multa rahaa. Voi vittu. Menikö tää nyt ei mene ihan putkeen taas. No se muuten menee, ei kun... Ja nyt toi menee tonne, ja se pöllii kyllä vissiin Wariolta. Elikä siis... Katsotaan joo, miten... se muuten pöllii Wariolta. Ja se tekee Wario pöllii minulta. Tästä pöllii minulta, koska fuck logic. Ei. Se kattoo aina sen kukaan ykkösen. Sieltä vähän sitä hyvää. Katsotaan paljon tulee. Menee tonne hemmetin... Aha. No kyllä sen hyvin. Menee tonne hiplaa tota... Vähän. Sit kuusamo vitsi... Vähän hyvää elämää sitä isoa miestä. Tää on kyllä mukaan, tuot saa massa. Luigil on, tai eikö Peach saa aina... Aha! Voi vittu! Mikä tää on? Bowseri se joutuu kuolemaan. Tuli sieltä yks ylimäärän Bowseri vai? Ei, se tulee tää vaan murhaamaan. Nyt tulee se hiton... chance time, tai se... Aha, okei. Okay. Aha. Taas se sanoo vaan, että tulin niin nopeasti tänne käymään ja tervehtimään sinua, että kyllä junalippuun meni 20 kuukautta. Ne piti tulla taksilla, niin mä haluun rahat tän kanssa. Tuo on kyllä hyvä, että löysit Hidden Blockin kaikissa muissa Mario Partyissa, paitsi ekas. Tulee wow. 500 tähteä. Niin sieltä vaan, että wow, nyt vois tulla niinku tähti. Ai harmi, kun tuli vaan 30 kolikkoa sit täs näin. Hidden Block. Niin, että katsotaan, kuinka paljon tulee turpaa. Niin. Cash Aways. Miksi ton nimi on Cash Aways, koska tosta on vitosta rahaa? Mut tää on mennyt paljon niin pitkään, että me tuun kusemaan. Tää on ihan älyttömän vaikea. Tää on, että pitää kalastaa. Pitää pyörittää, että se kelaa, mutta ei se tarvi mitenkään tykittää sit, että... Tää on ihan hemmetin vaikee. Mitä? Mistä on mukaan lukee, että pitää pyörittää? Siis tos, että... Älä odota tuon railiin jo. Joo. Että tälleen vaan boing. Niin, tai sit vähemmän, niin sit pystyt tähtää noiden riveen. Tää on kyllä aika haasteellista. Tää on ihan helvetin hankala todennäköisesti. Mä jätän heti ekaan jolottaa ton vitun ison paskan tuolta. Nyt lähti! Oi saatana. Kumpaa suuntaan takia pitää... Tää on ihan vitun idiootti tää Donkey Kong. Ei vitsi, tästä ei tule mitään. Tää on ihan hirveetä. Voi, mä yritin sille ihan vähän, niin heitti tonne vikaan riviin. Mä en ymmärrä tätä logiikkaa. En osaa ajoittaa näin. Jes! Jes, yksi raha. Nyt vittu, nyt on ilmataan. Antakaa toi mulle. Jees. Mä en ymmärrä tätä yhtä. Mä yritän vetää niin vähän kuin pystyn, niin se heittää tonne viimeiseen riviin. Tää on tämmöstä kunnon. No, otetaan sit tuot viimeisestä rivistä, tehdään sit niin päin.
Ihan tän pelin sä... Voi jumalauta. Joo, ihan sama. En saanut mitään. Luigi voittaa taas. Aha, no nyt mä heitin sit tolleen, kun siinä ei ollut mitään. Voi paska. Mä heitin ohi ton viimeisen. Pakko saa vielä yks. Joo, yritin heittää ihan vitun vähän. Ihan vitun sama. Tää, nyt kävi niinku tää minipeli on. Tää kontrollit kävi niinku vituttaa ihan nyt, joku ihan helvetin. Tää on kyllä. Mä saan yhden rahan. Sit pitää vaan tuot vitsin hullu biletusta. Paljonkohan mie sain? Voi vittu mitä paskaa. Kato. Joo, ei mulla muuta. Nts, nts, 45. Täällä maksataan ailatusmaksuun. Tämä vihaa ne vitun paskoa kontrolleja. Näet vanhoja. Osa lihamylly on kontrollit näissä vanhoja. Mutta että periaatteessa tosiaan se, että tota noin, sattuisi se keskirivi ja se eka rivi, se on kai sitten helpoimmat. Sitten viimeistä me ei viittely yrittää, että se on semmoinen yksi taktiikka. Niin siis kun en mä onnistu näin seitsemäisen vitun ensimmäisen rivi ikinä. Se pitää varmaan näin vähän aina pitää niin, sitä. Mä vedin niinku tälleen, nyt seitti sen eka rivi, nyt kun yritin vähän enemmän seitti vika riviä. Et siinä on niinku, mä en sen keskimmäisen riviin saanut ollenkaan. Nyt toi vitun kuusipäpölliä mut vielä rahaa lisää. No kaksi oli kyllä aika kova. Mutta ei se mitään, aina kun on vielä tähti jäljellä, niin sit on. Se lähti hyvin, mutta nyt tulee heti karma strikes back. Mitä just täältä tulee, missä niinku, pitää luottaa, että tää vitun tatti toimii, niin kiitos Nintendo. Niin, se on se heti selvästi taas pyörittäminen. Tosi se pyörittämisen täällä paljon oikein luottaa, että miten tatti toimii. Oh. Mä joudun tänne. Miten noissa tapahtuu noissa kyllä? Aha, mä oon pyörinyt täällä koko ajan. No rahaa tulee. Mikä tää 200 massia viimeinkin? Olisiko bumper balls mitä? Mikä tää on? Tää on se, että pitää mennä sinne oikeanväriselle sienelle. Okei. Okay. Tää on tää kunnon blokkaaja. Mitäs nää kontrollit taas kusee, niin mä syön tän ohjaimen.